huonontaja. Että ihminen on lauma-eläin. Ei ole sattuma, että puhutaan suden pennuista. Susi ilman laumaa on todella yköyksin. Ja sama on ihminen. Me tarvitaan toinen toisiamme. Porukka lämmittää, porukka antaa itsetuntoa ja porukka antaa merkityksen elämälle. Ja partio, jos mikään, on esimerkki paikasta, jolle jokaiselle on oikea kokata. Muistan hyvin omaa sudenpentuaikani, kun meidän piti tehdä silakkapihvejä jossain metsässä. Ja kunnioita toista ihmistä ja rakenna ystävyyttä yli rajojen. Tällä, että me jokainen ollaan yhtä tärkeitä, riippumatta siitä, mistä me tullaan, millaisia me ollaan, mitä kieltä me puhutaan. Ja me yritetään rakastaa kaikkia. Se on aivan upea lahja, mikä partio antaa maailmalle. Kiitos. Suomen partiolaiset on myöntänyt seuraavat Mannerheim-soljet tunnustuksena nuorille johtajapartiolaisille, jotka ovat esimerkillisesti toteuttaneet elämässään partioihanteita sekä toimineet ansiokkaasti ja innostuneet. Ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Olet ehkä ollut joskus tilanteessa, jossa olet ollut auttamassa Suomen ja Ugandan nuoria. Toisekseen ihmisten kohtaaminen keräämistilanteessa on ollut.